nopeasti lähtee hienosti liikkeelle sieltä. 1.18 on keskiarvon vauhti. Kevyen luokan soittajalle huimia lukemia taulussa, eli Toni painaa alle 75 kiloa. Toni nimissä on tällä hetkellä tämän matkan ranking-aika, mikä menee hienosti tällä hetkellä keskivauhdilla. 1.20 huikeaa vauhtia kevyelle miehelle. Ja sieltä Jaakko tulee hienosti perässä. Tänään pääsee hyvään beesiin siellä ajalla 1.29. Ja katsotaan, siitä 18 metriä on perässä. Ollaan tultu noin 200 metriä, vähän reilu. Ja nyt Tonilla siellä keskiarvovauhti on 1.22 ja tullaan puolen matkaa, ollaan ylitetty ja vajaa 200 metriä matkaa maaliin. Ja Toni on hienossa vauhdissa. Ja 1.22 ja nyt aletaan yleisöltä raikuvia aploja Tonille vielä ja matkaa jäljellä vaan 140 metriä. Eli huikeasti Toni on tällä hetkellä alittamassa tämän hetken maailman kovinta aikaa. Keskiarvovauhti on 1.22,5 eli Tonilla on 70 metriä matkaa maaliin ja tällä hetkellä kaikki näyttää hyvältä, eli vielä vaan 40 metriä Toni sieltä vielä vaan. Pidetään vaan loppuun asti vaan tiukasti. Katsotaan mitä meidän käy. Meneekö? Ja sieltä 1.23,0 eli raikuvat aplodit Tonille, maailman kovin aika kevyen luokan soutajalle. Huikea aika. Ja Toni Vanavedessä hienosti. Suomen mestaruusoppija Jaakko Maijala 1.29,8, mikä sekin on huikea aika. Hyvä Toni. Hienoa Toni. Hyvä ja hyvä. Eli 70 Toni pisti maailman rankingin uusiksi, eli raikuvat aplodit Tonille. No niin, ja sitten annetaan mitalit, en tiedä tuntuuko Tonille tuo Suomen mestaruus, niitä taitaa olla niin paljon kaulassa, että ehkä tuo aika oli huikea ja siitä tulee enemmän kiksejä itselleen, mutta